Missä sinä nää kaksi on? No Ruusu meni vessaan. Fight! No. Mä lensin varmaan kilometrin ilmaa. Return to dust. Mä suojelen vaan näitä ruutuja täällä. Aha, voi. Mä osuin 147 omeni, what? That is unfair. Mä en osu mihinkään tää saatana paskalla. Joo, tää aika pystyy. Kaikki täällä. Ja Baruusu. Kyllä. Pisut pisuttu. Kyllä. Pisut on nyt pisuttu. Hyvä tapanne. Tänne kaikki. Ciao. No dropin. Roopia tulee joku. Eikö sä oletkin Ruusu? Fuck, niitä on kaikki toki. Joo, mä oon sitä kaksi breachia. Just, mitä jotenkin onnistuu aina just sillä millisekunnilla? Perse, come on. Let's give me a vandal. Down and out. No. Opponent's killed. Come on! Tehtikö te juoksitte ilman vettä ja sit jopa alkuun? Ruu! Fucking ruu! Omen kill! Ei. Ai vittu! Miks mä latasin? Moi 27 ammoa. Ei perse. Come on. Vittu. Mä oon aika paljon häviöt. Oi vittu, se ampui kaikkien läpi. Se ampui vapun läpi muhun. Niin. Läpi tuu Guardianille. I need it. I have two.
Kim. Jaa. Jaa. Mistä teet, Ruusu? Mä en edes vittu saa tuota seuraavaa asetta. Vittu. Oh my fucking god. One dead. Yhtäkkiä tuli lumipalloja naamaan, saatana. Ja sitten mä en saa edes käyttää tuota aset, mistä tykkään niin pitkään. Reloading. You fought well. Joku vie kaikki mun tapot. Saatana. Viis tappoo, kun mä lumipallon. Paska. Kun on killskiller, kai hyökkäs. Mitä helvettiä? Kun sä veit 3 mun tappoa. Elää yritä. Mä en nähnyt mitään. Mulla oli assistei niistä kaikista. En nähnyt mitään. Enemy removed. Vituu lumipallon kehkää. No, lumipallo on vitu kivaa se. Mä tykkään sit lumipallon. Ihan tätä niin paljon. No, lumipallo on paras ase. I don't agree. No, kivaa. Pääsee liukuun. Se on hyvä. Huhuu! Mitä vittu? Miten ne olis mukaan osunut? Yks! Ai saadaan. This can be quite difficult. Down you go. Opponent here. Three down. Four down. Four Hei, kuolin! Mä sain 6 tappoa! Mitä vittua? Mä oon vitun puukkomestari. Puukko ja lumipallo. Pelin parhaimmat aseet. Ei saatana. Ei, mun silti vähemmän tappaa jutolle. Mut me voitettiin.